Kuinka paljon aikaa ja vaivaa meneekään siivoukseen? Mutta loppujen lopuksi olet iloinen, kun sait kodin puhtaaksi. Valitettavasti sitä iloa ei kestä kauan. Jo yhden suihkun jälkeen vesi on jättänyt lian ja kalkkirannut jälkeensä. Vesipisarat näkyvät suihkukaapissa, laatoilla, hanoissa. Ja sinun täytyy puhdistaa ne aina vaan uudelleen. Etkö kyllästy jo siihen? Nyt voit mullistaa siivouksesi Vileda Magicalin avulla. Vileda Magical tekee pinnoista vettä hylkivän ja estää lian ja kalkin tarttumisen niihin. Vileda Magicalin kanssa et taistele likaa vastaan, vaan estät sen. Voit käyttää Vileda Magicalia kuten tavallista puhdistusainetta, mutta se on paljon muutakin. Suihkuta Vileda Magicalia pinnalle. Vileda Magic mikrokuituliina puhdistaa perusteellisesti ohuiden mikrokuitujen ansiosta ja levittää nesteen tasaisesti koko pinnalle, kunnes pinta on täysin kuiva. Suihkuseinäsi ovat nyt täysin vettä hylkivät. Katso, vesi suorastaan liukuu pois, joten ei enää likaa ja kalkkitahroja jopa kokonaiseen viikkoon. Voit käyttää Vileda Magicalia useimmilla pinnoilla. Hanoissa sano hyvästi rumille vesitahroille. Kaakeleilla veden hylkimisominaisuus estää kalkin tarttumisen. Entä sitten ikkunat? Sadevesi liukuu pois ja ikkunat pysyvät puhtaina pidempään. Eikä enää vesihöyryä suihkun ja saunan jälkeen, kiitos Vileda Magicalin. Käytä Vileda Magicalia jokaisen viikkosiivouksen yhteydessä. Vain yhdellä kuivauksella kylpyhuone ja ikkunat loistavat jopa viikon, ikään kuin ne olisi juuri pesty. Kokeile ja vakuutu itse. Vileda Magical sisältää Magic mikrokuituliinan ja 500 millilitraa Magical Spraytä, joka on vettä hylkivä neste. Löydät sen Vileda siivoushyllystä edulliseen hintaan. Vileda Magical. Älä taistele likaa vastaan, estä se.